rajat liimaantunut. Kiinni toistetaan tuossa kuvan etualalla. Ainakin peli tuosta Ville Nieminen. Ja nyt siellä käy Mark Nickerson sitten loputtelemassa. Ja siinä se on Tuton avausmaali. Sille ei voida näet mitään. Niko Ahoniemi vie Tuton 1-0 johtoon. Ja partajekki Mark Nickerson siellä onnittelijoiden joukossa. Ja kyllä, ihan maukkaat tuuletukset. Siinä on kaksi pelaajaa. No siellähän oli, kun Kalkkan Ahoniemi oli toi. Ja kun Ahoniemi pääsi irti, niin suoraan murtautuu maalille. Pitkään varmaan ainakin puolemmin. No, vauhdikas peli ja tärkeä voitto meille. Jälleen vieraissa ollaan oltu tosi hyvä vieraissa tänä vuonna ja joudutaan kyllä niin oma pitämään tosi tiiviinä, että yksi maali tehtiin ja se riitti tänään onneksi. Että sitten muuta huomioita vaan, niin olen tietoinen, että kotijoukkueella noita maalin tappioita, niin tollaan kun pelaa, niin se kyllä kääntyy ja kotiyleisö oli paras ja äänekkäin, mitä me ollaan vieraissa oltu. Että oli hyvä kyllä pelata. Mites Miika, teillä pelasi Samu Lonkila maalilla ja nolla peli? No joo, hieno sisääntulo nuorelta mieheltä. Oli ensimmäinen peli, kun annoin. Pohjanaksa on ollut erittäin hyvä ja ollaan pelattu hyvin, ei ollut syytä vaihtaa. Ja nyt oli ehkä vähän väsyneempi ottelujoukkueelta alla, että ei oltu niin kuin viisikotasolla sillä kun Kiprun kanssa oletetaan ja tämä on paha paikka ja haluttiin katsoa nuoremmin myös miten pää kestää ja ilmiömäinen niin kuin sisääntulo ja hyvä asia meille. Tietenkin kertoo siitä, että kaksi maalivahtia pystyy pelaamaan noin, niin kyllä se aika balanssissa se meidän viisikko pelaaminen on siinä edessä.